Kiitos paljon, kun me saatiin tulla haastattelemaan sua. Meillä olisi ekana kysymyksenä, että mitkä ovat urasi kohokohtia? No ehkä merkittävimmät työt oikeastaan niin kuin teatterikoulun jälkeen, niin mä tein suoraan siitä niin kuin vuonna 1993-1999. Tarkoittaa sitä, että mä olin Pyynikin kesäteatterissa silloin. Niin kuin, näyttelijä tehtiin Akseli ja Elina Pohjantähden alla ja Tuntematon sotilas. Ja saman aikaan olin Helsingin kaupungin teatterissa ja tavallaan se, että se työmäärä oli niin iso, että se oli semmoinen niin kuin hyvä jatkumo sille teatterikoululle, että pääsi harjoittelemaan sitä työtä ja pääsi tekemään sitä niin kuin yleisön kanssa ja sitten niin kuin, vahvojen ammattilaisten kanssa. Että se on oikeastaan niin kuin se isoin oppi, mä huomaan niin kuin näin jälkeenpäin ajattelevani sitä, että oikeastaan se teki musta sellaisen näyttelijän, mikä mä niin kuin tänä päivänä olen. Onko sulla jokin erityinen näytelmä, jonka näytteleminen oli erityisen mukavaa? Tuleeko yhtään mitään mieleen? No niistä kaikista täytyy oikeastaan, jos mä vastaan näin yleisesti tähän, että niistä kaikista täytyy aina löytää joku positiivinen puoli. Sen takia, että muuten täytyy olla tosi raskasta. Että kyllähän tietenkin välillä tulee semmoisia, että okei, mä en ymmärrä välillä, että miksi tämä tehdään tai miksi tämä teksti on tai mua ei kiinnosta tämä, mutta sitten mun täytyy joku kulma löytää siihen, että se on kiinnostava. Ja sillä tavalla se tulee sitten niin kuin katsojallekin kiinnostavaksi, että toi näyttää siltä, että toi ihminen todellakin on siinä mukana. Joo. Jos tämä vastasi yhtään siihen. Te kysyttiin. Kyllä. Miten näyttelijän työn stressi näkyy sinussa ja miten käsittelet sitä? No nykyään se mä väitän näin, että tietenkin kotoa voisi kysyä toisella tavalla, että miten ne niiden mielestä näkyy, mutta sanotaan, että mä oon tehnyt tätä kuitenkin niin pitkään, että mulla ei välttämättä tuu semmoista stressiä sitä asiasta, että mua ei jännitä enää niin paljon kuin aikaisemmin ja jos sitä tulee stressiä jostakin, niin silloin se on jotakin semmoista, jonka mä pystyn itse ratkaisemaan. Eli mä en ole ymmärtänyt jotain asiaa, mutta jotain sitten selvää, niin se stressi häviää. Miten vaikeiden repliikkien mielenpainaminen tapahtuu? Mitkä on vaikeita repliikkejä? Tai ylipäätänsä repliikkejä? Niin. Se käy niin, että meitä on niin kuin kahta lajia näyttelijöitä olemassa. Että jotkut osaa lukea ulkoa, ja oppii saman tien, kun alkaa harjoituksen, ne osaa sen kaiken ulkoa. Mulle se ei ole koskaan käynyt, niin mä en ole oppinut koskaan niin kuin sillä tavalla ulkoa. Joo. Mä huomaan, että esimerkiksi kun tekee TV-työtä, niin se pitää oppia opetella ennakkoon ulkoa. Ja vaikka se olisi näin lyhyt kuin tämä, niin mun on tosi hankala saada sitä. Mutta sitten kun sitä harjoitellaan niin kuin teatterissa, jolloin niin kuin sitä liikutaan fyysisesti, niin mä muistan sen fyysisen liikkeen kautta, että ahaa, nyt kun mä tuun tähän istuun, niin mun pitää sanoa niin ja näin. Joo. Ja sitten kun mä nousen tästä näin, niin mä tiedän sitten, että mun pitää sanoa näin ja näin. Että se on semmoinen niin kuin psykofyysinen kokonaisuus sitten, että miten repliikit jää päähän. No siihen liittyen sitten tulee tällainen kyssäri, että oletko koskaan unohtanut repliikkejä? Oon. Oon unohtanut. Mulla on semmoinen niin kuin harha itseni kanssa, että mä luulen, että mä en unohda koskaan. Että mä osaan sen niin hyvin, johtuen juuri tästä näistä liikkeistä ja näistä, niin kuin, että miten mä oon sen niin kuin mielessäni kartoittanut, että näin se menee. Mutta sitten tapahtuu välillä, jos mä huomaan ajattelevani yhtäkkiä jotain muuta, ja mä putoon tavallaan sitä tilanteesta, niin silloin tulee joskus semmoinen hetki, että nyt mä en tiedä yhtään, mitä pitäisi sanoa. Mutta sitten taas, kun tunnistaa sen maaston, että missä ollaan, niin pystyy niin kuin tavallaan soveltamaan, että jos ei se tule ihan sitä, mitä kirjailija on kirjoittanut, niin se tulee kuitenkin, että ymmärretään, että se, niin kuin se tarina jatkuu. Että semmoista niin kuin totaalista niin kuin pläkäriä, että kukaan ei tiedä enää yhtään mistään mitään, niin semmoista ei tapahdu. Ja vaikka näin tapahtuisi, niin se tuntuu siis, katsoja näkee sen, että hetkinen, tapahtuiko siinä jotain, mutta se tuntuu näyttämällä ollessa, että se tuntuu, että se kestäisi 10 minuuttia, se semmoinen hiljaisuus, että kukaan ei tiedä, mitä sanoo. Joo. Että kun se rytmi on olemassa siinä tavallaan aina siinä jutussa mukana, niin se edesauttaa myös sitä, että se, niin kuin, semmoisia totaalisia pläkäreitä ei tule. Joo. Ja sitten millä tavoin yleisö vaikuttaa esityksen onnistumiseen? Se tuo siihen lisää.
se esitys onnistuu ilman yleisöäkin, mutta sillä ei ole mitään merkitystä sillä esityksellä silloin, kun ei ole yleisöä. Eli se on musta on ainakin tosi kiusallista aina siis harjoitusten loppuvaiheessa, kun se juttu on valmis ja odottaa vain, että se yleisö tulisi, koska te tähän varten sitä tehdään. Niin kun, että te olette se, mistä se, miksi se tarina kerrotaan. Että ne on tosi turha. Mä oon vähän niin kuin siis, no, se on mun helmasyntini se, että mä en jaksa sitten harjoitella enää loppuun asti, koska mä, se on niin kuin jo valmis tavallaan. Että sitten vaan, että tuokaa yleisö, niin sitten pääsee niin kuin hehkumaan. Kuinka haastavaa on vaihdella roolien välillä kesken teatteritaistelussa näytelmän? No siihen pätee se sama, vastaan niin tälle, tähän saman vastauksen kuin siihen, siihen psykofyysiseen. Että se on tavallaan, että kun mä laitan niin kuin nämä vaatteet, mä tiedän, että ai niin, tää on tää. Joo. Ja sitten, että se on vähän niin kuin, jos on ihmisiä, joilla on niin kuin esimerkiksi kotona oloasu, niin ne ottaa sen takia, että niillä on joku tietty niin kuin mukava olo sen kanssa. Tai sitten mennään juhnilla tai juhlapuku, tiedetään miten käyttäytyy se juhlapuvun kanssa. Mitä se on sama homma, että kun mä saan nää, niin mä tiedän, että tämä on tämä henkilö. Joo. Ja sitten myös se sama, että kun se kohtaus on siellä olemassa, jossa nämä ihmiset on, niin silloin se niin kuin elää itsekseen, että sitten ei tarvitse niin kuin sillä tavalla, että mitäs, kukas tämä henkilö olikaan. Joo. No millaista taustatyötä teit rakentaaksesi Eino Rahjan roolia? Niinkin Pohjanmurissa kävin, kun että luin Wikipediasta, mitä hänelle tapahtui. näin. Mutta se, mikä oli oleellista oikeastaan siinä, että puvustaja tekee oman työnsä, se tuo ne vaatteet, ja sitten maskeeraaja tekee oman työnsä, että se tulee viikset ja se tulee koppalakki. Ja mä katsoin, että okei, tämän näköinen hahmo. Ja otin sen verran sitten taustaa siitä niin kun tosiaan Wikipedia, ja sitten meillä oli tämä Tuomas, tämmöinen historian tutkija, joka tiesi siis tavallaan tästä koko tapahtumasta, sen kaiken oleellisen, mitä meidän tarvitsee tietää. Niin hänen kanssa mä sitten vähän keskustelin siitä, mutta se oli hyvin mystinen hahmo. Mutta yksi, mistä mä nappasin sen, että mikä se Rahja on, niin siellä löytyi yksi sellainen valokuva, missä on niin kuin lentokone jäällä, sellainen vanha lentokone, ja sitten siinä on porukkaa sen lentokone edessä. Ja se Tuomas sanoi, että tuossa on Rahja. Se oli semmoinen kaveri, joka nojasi tällaisia niin siihen lentokoneeseen, sen nahkatakkiin sen kanssa. Ja sitten mä ajattelin, että okei, että tämä on varmaan sen henkinen ihminen, että jos muut on sillä tavalla jotenkin näin. Mutta se on sitten niin tämmöisenä, niin kuin, että jotain semmoista ylimielisyyttä tavallaan siihen. Ja sitten myös niin kuin semmoista, niin kuin, sanotaan, että ylimielinen ihminen välttämättä ei näe sitä niin kuin kokonaisuutta, vaan se asenne saattaa, tai tässä tapauksessa ainakin asenne on hyvin sellainen, niin kuin, itsekäs ja että se ei tunne pelkoa silloin, kun se on niin kuin ylimielinen. Se oli niin kuin se lähtökohta, millä mä sitten pystyn Rahjaan tein. Joo. Okei. Okay. No, ei meillä ollut muuta kuin, että kiitos, että saimme tulla haastattelemaan.